Eli tää on tämmönen Ponin 1007 toivo tätä. Et mä kuvaisin tän aamutallin ja laittaisin tubeen. Että näin. Ei kukaan huomaa. Olen nauttinut taikajuomaa. Huone pyörii vaikka seison suoraan. Se on Snadin tuomaa. Terästettyä, Maitorahkaa. kuusen kiukaalle. Päätä pahkaa. Saunoessa joku vaatteet varasti, katson peilin, olen alasti. Meillä on tänään täällä kekkeri. Täällä on Juhat sekä P. Ei kukaan huomaa. Olen nauttinut taikajuomaa. Huone pyörii vaikka seison suoraan. Se on Snadin tuomaa. Terästettyä, Maitorahkaa. kuusen kiukaalle. Päätä pahkaa. Saunoessa joku vaatteet varasti, katson peilin, olen alasti. Meillä on tänään täällä kekkeri. Täällä on Juhat sekä Petteri. Tiukkaakin tiukemmat oli setti, kunnes kaikki meni lekkeriksi. Mä lopetan. Mulla on siis oikeesti 4 kertaa enemmän koneja kuin mitä tässä nyt on. Että. Joo, et. Niin, meiltä melkein unohtaa. Tässä on vielä nämä varusteet. Tässä on nää on Apen. Tämmöset söpöt pikkuset meksikolaiset. Näitä ei oikein näyttäisi kunnolla. Tässä on trollin. Eli sen Kimon. Tamman. Tämmöset. Niin ja Ape on siis semmonen pieni mutanttiponi. Joka on siitä ei niinku edes pitänyt tulla poni, et se on. Siitä pitää tulla maskotti. Se on semmonen vihreä, se on tossa. Ja tää mikä syö tässä nyt. Se on. Se on. Ja sitten tässä on Karnen. Eli Escape Carnavalin kamat. Tää on suitset. Sitten tässä on vielä Ajaksin vieressä. Ja Ajaksiinhan ei niinku näkynyt tässä ollenkaan, kun se on ton Demon. Ai niin, Demon suitset vielä täällä on. Tommoset. Aha. Nyt se ei oo turpista. Tässä on vielä tää Ajaks, kun se ei näkynyt tossa kunnolla. Niin tässä on tää vasemmanpuoleinen Kimo on Escape Carnaval Karne ja sitten tässä on Diamond Trollface eli trolli. Sitten tässä on Golden Ajax. Sitten tässä on harjaton poni Demon toinen eli Demo. Sitten tässä on Diamonds Kaukomaul eli Kauko. Ja sitten siinä on vielä AP, pieni poni. Siis nythän mä en oo kotona, et kotona mulla on kaikki ponit. Siitä sit vielä joku päivä toinen postaus. Niin ja nyt kun mä innostuin nyt tekemään tätä tämmöstä, mä vihdoin sain aikaiseksi tän. Niin tässä on meidän laidon, joka toimii talhanakin. Et on tämmönen iso. Mä oon talhannut siellä aika monta hevosta kerrallaan. Nyt toi Dartsu nyt menee tuolla. Sitten tässä on tää meidän kenttä. Että tässä on kaikki tää vihreä ruoha-alue. Ja sitten tässä mä myöskin hyppään ja teen kaikki koulukiemurat. Ja tossa nyt on eiliseiliältä semmoinen yksi este. Ja siis sitten täällä on tää mun ulkotalli, mitä ei vielä siis niinku tää nyt on vähän kunnostamaton, kun siinä laitetaan kaikki esteet ja näin. Että tossa on mun kaikki esteet ja sitten tuolla on noita bokseja. Näin. Se oli se mun ulkotalli. Sitten tossa on kyltti sinne. Mut se on tuon kukkasen peitossa. Ja näin. Että
Meillä meillä on maneesi täällä, mutta se on sisällä ja mä en halua näyttää nyt kaikkea, mitä täällä sisällä on. Ja näin. Mä en paljasta, millaista täällä sisällä on, niin näin. Mutta toivottavasti tykkäsit. Moikka!